Hei, mun nimi on Riikka Nieminen ja mä oon täällä Tikkurilan markkinoilla vaaliteltalla ja tulin tässä välissä puhua näistä Invalidiliiton vaalitavoitteista, jotka on mulle henkilökohtaisesti tärkeitä, kerta mäkin olen Invalidiliiton jäsen. Tässä olisi nyt, että vammaisilla on oikeus sujuvaan arkeen. Ja tää on aika tärkeä juttu, jossa mun mielestä esimerkiksi nämä kuljetuspalvelumatkat on aika iso kokonaisuus siinä määrin, että niitä pitäisi olla ihmisillä enemmän, että pääsee tosiaan kodin ulkopuolelle. Ja että niitä pitäisi saada silleen todella joustavasti tilata ja että kyytejä ei missään nimessä tulisi yhdistellä, että meillä on kaikilla oikeus yksityisyyteen sekä sellaiseen ihan arvokkaaseen elämään. Ja sitä varten myöskin tällainen, että minkälaisia hoivapalveluita esimerkiksi saadaan tai otetaan vastaan, niin itse miettisin, että niiden tarvitsisi kyllä tulla niin kuin julkiselta puolelta. Että joissain tilanteissa voi olla, että on hyvä hankkia yksityiseltäkin puolelta näitä palveluita, mutta pääsääntöisesti siinä kuitenkin on sellainen asia, että sitten jos käy jotakin, niin se on semmoinen ala, että sitten kunnan tai valtion on joka tapauksessa puututtava asiaan, niin miten me ei voitaisi järjestää sitä nyt jo sen sijaan, että siitä pitäisi sitten välistä vielä saada voittoa. Niin kuin jotenkin on itsestä sellainen ankea ajatus, että ihmisten niin kun heikkouksilla tavallaan tarvitsisi tehdä voittoa tai että niitä pelkään aina semmoisia väärinkäytöksiä siinä, niin sen tähden niin kun tavallaan haluaisi pitää että huolta, että se menee alusta asti hienosti. Ja sitten täällä tällaisesta, että tulee sujuvaa hoitoa myöskin, niin että jos on jossakin erikoissairaanhoidon puolella tai missä tahansa, että jos siirretään sitten toiseen yksikköön, niin pitäisi ihan lailla taata, että sen seuraavan yksikköön niin kuin siirron yhteydessä ei saa poistaa sitä asiakkuutta sieltä edellisestä paikasta ennen kuin on sisällä jo siellä toisessa. Että aika yksinkertainen keino, millä estetään sitä, että ihmiset eivät putoa sitten sieltä systeemille väliin. Niin näin meidän tulee yhteiskuntana pitää huolta niistä, ketkä ovat kaikkein heikommassa asemassa. Ja niistä ihmisistä pitää pitää tosi hyvää huolta.